Monttu- ja raviratsastusta, eli raviurheilua, mutta ohjastajan kärryjen sijaan hevosen selässä. Montte on tullut Suomeen Ranskasta, ja siellä itse asiassa monttelähtöjä ajetaan melkein yhtä paljon kuin kärrylähtöjä. Suomessa ajetaan noin 200 monttelähtöä vuodessa. On lähtöjä lämminverisille, kylmäverisille, Suomen hevosille sekä sitten vielä poneille. Montte sopii ihmiselle, jolla on jo vahva ratsastustausta. Siitä on tosi paljon hyötyä tässä lajissa. Sitten pitää aika paljon vauhdista ja hyvä kilpailuvietti tietysti on myös plussaa.